Terve. Maa. Ei. Sivu. Sivu. Maahan! Maahan! Miki taas haukkuu. Pyöri siellä. Ilmeisesti. Mä rupesin kuuntelemaan, kun mä olisin No niin, mä arvasin. Mä katsoin, että sillä oli ensin pylly tonne päin ja sitten sillä oli vissiin pylly. Se on varmaan taas kyntänyt ja pyörinyt siellä. Ei oo sitten kakkosen jälkeen tehnyt. Aikansa kutakin. Kyllä se on eläkkeellä tää koira. Kyllä se on eläkkeellä tää koira. En mä jaksa Se on pellekoira, kun se teki 18 volttiakin tuolla. No niin teki. Se veti ihan 6-0 taas vaihteeksi. Se oli ihan tiedostettu asia.